Joskus skidinä, kun itse kävi kouluun, niin oli siinä se hieno puoli, että oli se 3 kuukauden kesäloma. Alkoi vasta syyskuun eka päivä. Ja saisi kyllä melkein olla vieläkin niin tulee mieleen, kun funtsaa tätäkin kesää, että on tullut ja kylmää on ollut. Että oikeastaan kesä alkoi nyt siinä vasta, kun lapsilla alkoi koulu elokuun 14. päivä. Lämpö on sen jälkeen ollut aika hyvin ja harmitellut mielessään, että voi voi, että kun olisivat saaneet vielä tuolla juoksennilla ja tehdä mitä huvittaa, että eiköhän tuota opettelemista myöhemminkin ehtisi. Mutta näinhän se on säästävä, kun opettajin palkoissa vai mitä tekevät. Mutta tässä vähän asiantynkää elämästä lyhyesti ja kuinka se nyt olikaan lyhyestä virsi kaunis. Kaikki ei ole kuin tanssia vain, joitain aika ei tanssita lain.